Morjens. Olin eilen juhlimassa pitkäaikaisen lakimieheni ja hyvän ystäväni Laten syntymäpäiviä. Hän on toiminut lakimiehenäni viidennestä luokasta lähtien ja hyvin on mennyt. Lakiasiat on kunnossa. Tänään on pitkä perjantai ja semmoinen kärsimyksen päivä. Kristinuskon mukaan Jeesus ristiinnaulittiin. Ja sehän se on ikävä kuolema se. Siispä alkoholi on mitä mainioin aine tähän pitkäperjantaihin, koska se laskee aivojen serotoniinitasoja ja luo näin ollen sitten ahdistusta ja masennusta käyttäjälleen. Se myös miehillä laskee testosteronitasoja ja seuraavana päivänä, kun ne sitten palautuvat normaaliksi, niin erilaisia mielitekoja tekemillä muffailla ja harjoittaa vähän vilkkaampaa koitusta. Mutta se siitä. Tämän päivän ammattilaisten työkaluna toimii erittäin hyvä kärsimysjuoma, sillä se on alkoholia ensinnäkin ja sen lisäksi se on katkero. Fernet Branca, italialainen katkero, jossa on 24 yrttiä ja maustetta, muun muassa sahramia, mirhaa, raparperia, kamomillaa, aloe veraa ja muita. Alun perinhän nämä katkerot ovat toimineet ehkä lääkkeinä ja sen jälkeen ne ovat sitten löytäneet tiensä juomapöytiin ja koktailien kautta niitä on ensin särvitty ja sen jälkeen jätetty ne lantringit pois ja vedetty sitten raakana. Hintaa tällä pullolla on 24,98 €. Alkoholia on 39%, eli ihan ehtaa tavaraa. Ja ei kai siinä sitten muuta kuin, että testaamaan alkon lämpöisenä totutusti tietysti ja kaadetaan kurkkuun runsaasti. Ei ruveta sievistelemään. Joo, voi herran jumala. Tässä on kyllä semmonen oikein kuiskan lääkkeen semmonen aika vinha tuoksu. Varmasti on niinku semmonen tämän päivän juttu tämä. Ei ole iloinen asia juoda tätä niinku runsaasti, mutta katsotaan. Voihan se joskus yllättää ja ei se anna, jos ei ota. No niin, katsotaan. No niin. Joo, kun tästä nyt selviän, annan sitten tuomio. Kyllä on katkera. Voi kukka maistuu hyvin vahvasti sieltä mutta täällä on kyllä niin kuin mukava raikas etanolin maku. Minttu maistuu sieltä. Sehän sopii tälle pääsiäiseen oikein hyvin, koska vampaan kanssa syödään minttua. Ja en mä nyt sitten oikein muita yrttejä sieltä maista, mutta ei kai siellä sitten väliä. Onhan tää nyt aivan todella tiukkaa kamaa. Mutta jos ei tällä nyt sitten niin kuin edellispäivän huurut lähde, niin ei sitten varmasti millään. Tästä on nyt hyvä sitten jatkaa tätä kärsimysnäytelmää. Ehkä tämä tuo semmoisen pienen nousun ja hyvän olon hetkeksi, kunnes taas sitten vaikutus loppuu ja tuska sekä ahdistus, kärsimys alkaa. Sitä odotellessa kohti pääsiäistä ja oikein hyvää viikonloppua sekä pitkiä pyhiä teille kaikille. Hei hei!